Arvoisat matkustajat, saavumme Tallinnaan noin 10 minuutin kuluttua. Maihin nousu tapahtuu 6. kannen infoalan kautta. Pyydämme nyt kaikkia autonkuljettajia siirtymään autokannelle. Autojen käynnistäminen ennen ajoluvan saamista on kielletty. Kiitämme teitä tästä matkasta ja toivotamme teidät tervetulleeksi uudelleen. Bästa passagerare, vi anländer till Tallinn om cirka 10 minuter. Landstiftningen ser via infoalan på däck 6. Vi ber samtliga bilchaufförer att förflytta sig till bildäck. Startandet av fordonen är inte tillåtet innan lov har erhållits. Vi tackar er för den här resan och önskar er välkomna åter. Ladies and gentlemen, we will arrive in Tallinn in about 10 minutes. This embarkation is via deck 6. Drivers are kindly requested to go to the car deck. Please do not start the vehicle until permission is given. We would like to thank you for traveling with us and welcome you back on board again. Lukuisat reisijät, saapumme Tallinnassa uudessa 10 minuutin perässä. Vääntäminen toivoo 6 tekin kautta. Käytetään autojuhtitellä paluuttakseen minna autotekille. Autota käynnittäminen ei ennen söityä saamista on kiellettu. Kapteeni koko meskon tänävät reisiä ja yhtyvät taas teille tulemasta takaisin.